lupaan muuttua. On sama. Ei susta ole siinä. Missä sä olit? Eliaksen luona. Just joo. Äiti, eikö sä vois antaa vaan... En voi antaa asian olla hyväksyä sua tollasena. 8! Oot mielenpikainen. Mulla on todettu masennus. Masennus? Just joo. 7! Mulle nauretaan. Äiti, älä jaksa nyt, lopeta. Lopeta sinä, olen normaali. Mä en voi käsittää, miksi sun pitää tehdä mulle näin. Sähän et perkele mistään pojista tykkää. 6! Turpaus! Lopeta! Mun oma poika, joka on ihan saatanan hukassa. Sä oot hukassa. Et sä ymmärrä, kuulit, sä oot ihan sairas. Äiti, lopeta. Merja! Sä olet hyödytön. Tapa itses. Olet kiltti. En olisi uskonut näkeväni sua enää. En mäkään.